the area. Hear you loud and clear, Outlaw. Outlaw 2-1, out. Time to go to work. Let's go. Häiti yhtä stradaa. Reloading! Tää menee aika näppärästi. Vaihoittaa ovea, minä en. Onks toi Meksikon lippu? En mä. Eikö toi Irakin lippu? En mä. I don't even know. Reload. Tää meni hyvin, koska toi kehittäjät halus, että mitä vittuu soto? Mitä se tekee? Oota hetki, mä haluan saada sen liikkeelle. Vittu. Mitä tähän? Mulla on yksi jalka. Mulla on kaksi. No yhdellä se jalalla se juoksee. Mulla on kaksi sille. Varjollakin on yksi jalka. Kumpi jalka sille ei oo? Vasen jalka. I've been hit. Blue on blue. Ceasefire. Crossing in front. Onko se nyt vasen jalka? Ei oo. Voi vittu. Reload. Olisiko täällä jotain panoksia jossain? Just saying.